tässä avauskuudessa, siellä oli maalin edessä. Sitten menetään kyllä aivan päin näköä Slovakian pelaajaa. Siinä on Tulevseen, joka keskialueella nyt sitten ajaa rajusti päin Lubos Partečkoa. Todella hurja paikka siinä keskialueella nyt tulee, ja katsotaan nyt sitten kuinka siinä käy. Huhhuh sentään, ai. Nyt tulee kyllä todella rumaa jälkeä. Voi sentään. Siinä on nyt norjalaispuolustaja Ole Christian Tulevseen, joka ajaa tähän tilanteeseen. Mitä siinä nyt oikein todellisuudessa sitten käy, mutta erittäin vakava loukkaantuminen. Siellä on Lubos Partečko nyt ilmeisesti jää pinnassa, näin hän ilmeisesti on. Mutta enemmän tässä nyt tietysti huolestuttaa se, että kuinka pahasti todellisuudessa kävi, niin kuin veljeliistä näette, niin pahasti kävi. Ja päähän kun taklaus tulee, niin tässä tarvitaan nyt tosi toimenpiteitä. Hiljaiseksi vetää sekä yleisön että kaikki muut tietysti.